minä tuijotin tuolissani, oli 9 uutisia. Toimittaja kysyi sinulta, onko vielä toivoa? Mutta sinä käytit tuttuja fraaseja ja käännyit tottuneesti koti TV-kameroita. Minä kasvoin metsän reunassa ja opin polut ulkoa. Metsä oli minulle pyhä ja isot kuuset kuninkaita. Vessapaperirulla on niistä muistona ja rautaruukin pitkenä savu tappamassa loppuja. Joskus tavattaisin. Onko teidän kellonne jäljessä?